Terve. Jatketaan tässä kahlitsemattomien askeleita. Ja nyt tänään ollaan edetty kolmanteen askeleeseen. Katsokaa tuosta alhaalta noin linkit, jos haluatte tietää mistä puhutaan. Mutta lyhyenä ytimekkäänä kuvauksena, niin tavallaan mitäs ne nyt menikään, että ensimmäinen askel tässä nimettömien ryhmässä on, että kokee olemassaolonsa ja oman elämänsä kohtalon sanelemaksi. Tuuli, kova myrsky heittelee edestakaisin elämässä ja tapahtuu kaikenlaista, mikä ei itse ollenkaan voi vaikuttaa. Ja silloin ihminen ajautuu myös kaikenlaisiin riippuvuuksiin, yrittäessään pitää kiinni jostain, joka varmasti tavallaan tuntuu auttavan tuossa tilanteessa. Vaikka lopulta se onkin täysin väärä ratkaisu, ainakin siltä kohdalta, että tuntuu, että se ei viekään palauta sitä hallintaa, jolloin kahlitsematon löytää tuon tiensä oivaltamalla sen, että hän kuitenkin itse, hänellä on kaikki valta ja voima, tai hallinta omassa elämässään. Hänellä on oikeus toteuttaa itseään. Mutta silti tuostakin saattaa sitten helposti, vaikka uskoisikin näin, että pystyy hallitsemaan elämäänsä, niin myrsky nousee kovemmaksi, se tuuli sitä ei pysty, vaikka kuinka on päättänyt olla vakaa, kulkea suoraa tietä, niin tuuli puhaltaa niin kovaa, että saattaa joutua yhtäkkiä harhapoluille ja toteaa, että nyt sitä ei siltikään ollut sitä elämänhallintaa, jolloin taas nimettömien askeleissa tässä vaiheessa sielu kokee, että täytyy olla joku voima, joka palauttaa tuon järjestyksen ja harmonian, ja jota he yleensä sitten kutsuu Jumalaksi, he kokevat, se on transcendentti, koska sitä ei tavallaan pysty havaita aisteilla. Ja tämä oli toinen askel siinä mielessä, että kuitenkin siinäkin on juuri se illuusio, että olettaa jotain apua ehkä, mitä ei oikeasti olekaan. Toki tämmöinen joku ryhmä voi toimia sen Jumalan korvikkeena sitten, että muut auttaa. Laajempi kollektiivinen mieli muuttuu Jumalaksi auttaa. Mutta kahlitsematon oivaltaa tuossakin tapauksessa, että minussa itsessäni on tuo kaikki voima. Edelleen hallita elämääni juuri kuten haluan, ja minulla on siihen kaikki valta ja voima. Nyt sitten tuossa kin voi sitten helposti käydä, että se unohtuu se. Taas kuitenkin, että se myrsky on liian kova ja liian odottamattomia esteitä tulee eteen, jolloin saattaa olla, että se oma voima ei vieläkään riitä, jolloin sitten
nimettömien ryhmässä edettäisiin kolmanteeseen askeleeseen. Pohjautuu vaan siihen, että täytyy palata tuohon jumaluuden käsitteeseen ja etsiä sitä apua transcendentaalista kokemusmaailmasta. Eli teemme päätöksen luovuttaa tahtomme ja elämämme Jumalan huomaan sellaisena kuin hänet käsitimme, mikä on paljon hienoja sanoja ja ajatuksia tuossa. Pääpointtina on kuitenkin vähän niin kuin islamin tapaisesti alistua tuohon korvaan oman elämänhallintani jonkun kuvitellun jumaluuden, vaikka oman käsityskyvyn mukainen, mutta kuitenkin jonkinlainen jumaluus, jolla ei välttämättä ole suoraa yhteyttä mihinkään kokemukseen. Joten jälleen kahlitsemattomien askeleissa ajatellaan tämä sama asia tällä tavalla, että otan kohtaloni haltuun toteuttamalla tahtoni. Eli jälleen palautunut tähän näin, että itse asiassa se, mikä vie sua eteenpäin, onkin itse asiassa sun tahto. Elämän kontrolli on juuri sitä, että sä toteutat sun tahtosi. Ja nyt henkilö, joka kokee, että hänellä ei ole minkäänlaista kontrollia hänen elämäänsä, ja kaikki tapahtuu kaoottisesti, ja siten hän sitten turvautuu johonkin vaikka päihteisiin, niin luulee, että ne pitäisi, no on niin kuin tavallaan pelastusrengas, hän ajattelee, mutta että se todellinen pelastusrengas, hän ei sitä voi löytää muuten, koska hänellä ei ole sitä ajatusta, tahtoa tehdä tahtonsa, ja hän joutuu silloin ottaa sen ulkopuolelta. Uskonnot on siinä erittäin hyviä. Ne heti kertoo sulle, mitä sun pitää tahtoa, mitä sun pitää tehdä. Gurut opastaa ja vie tielle eteenpäin. Vaikka sä saat itse valita oman käsityskykysi mukaisen jumaluuden, niin harvalla on edes tuossa askeleen tasolla edes ymmärrystä siitä, että mikä se, miten minä itse käsitän sen. Mutta nyt jos mä nyt kuvaan, että miten mä käsitän asian itse asiassa enemmän tämän kahlitsemattomien mukaan, jos se on sanotaan, että se tie elämänhallintaan kulkee siten, että sä toteutat sun tahtos. Miten tää tapahtuu? Niin tää on väistämätön totuus. Nyt ajatellaan jossain päihteessäkin esimerkiksi, jos sun tahtos on olla selvinpäin, niin silloin sä et voi juoda. Ja aina kun sä toteutat sun tahtos, niin silloin sä hallitset sun elämääsi. Ja ihan kokonaan toinen juttu on just se, että niin kun pystyy kulkemaan tätä niin kun oman tahtonsa polkua, joka ei ole suinkaan niin helppoa, kun mä tässä sitä yritän nyt puhua. Tätä ei ole edes vaikea, tai siis tämä on vaikea jopa ilmaista tälleen näin. Ja erityisen tämänkin videon tekemiseen mulla on mennyt näistä askeleista kaikkein kauiten lähinnä just sen takia, että mä oon niin kun käytännössä tätä joutunut syvästi pohtimaan tätä aihetta. Mutta kaikki lähtee siitä tahdosta, että esimerkiksi mulla on näissä aikaisemminkin joissain näissä mun videoissa puhuttu just esimerkiksi bujotus
päiväkirjan niin kuin pitämisestä tällaista. Ja tämä on mulle niin kuin tapa niin kuin listata tänne niin kuin oma tahtoni, miten se ilmenee erilaisissa projekteissa. Ja sitä kautta niin kuin päivä päivältä niin kuin otetaan sitten askeleet toteuttaakseen niitä tahdon ideoita, mitä tuossa on. Ja nyt hyvin yksinkertaisesti mä heti siitä näen, että miten hyvin mä pysyn mun niin kun, päivärytmeissä ja niin kun näissä suunnitelmissa siten, että mä oon merkannut tonne. Ja mä näen siitä, kuinka hyvin mä hallitsen mun elämää. Eli kuinka hyvin se menee tämän suunnitelman mukaan. Ja siinä on just, että tavallaan, että jokainen voi olla ihan itse määrittää, kuinka tarkkaan niin kuin nämä kaikki asiat on. Että kuinka tarkkaan sä niin kuin joka päivä suunnittelet. Mutta mä oon nyt toki huomannut, että ei kannata tehdä niin kuin tosi tarkkoja suunnitelmia, että jättää paljon joustavuutta väliin, niin silloin ne oikeasti pystyy toteutumaan kaikilla mahdollisilla tavoilla. Ja myös jos liikaa niin kuin määrittää, että millä tavalla just tarkkaan joku asia pitäisi toteuttaa, niin silloin se luovuus katoaa siinä, että sallii semmoisen nyt just se sama kaos, joka ajaa jonkun ihmisen pois elämänhallinnassa, niin sä käytät sitä samaa kaaosta luovana voimavarana, annat sen myllytä niin, annat sen löytää ne uudet tarkoitukset ja päämäärät, mitä sä lähdet toteuttaa sun elämässä. Nyt mä kerron, että tässä on mennyt aika kauan niin kuin pohtiessa tätä, oli tilanne just, että nimenomaan, koska tämä kolmas askel on, että tavallaan tuossa nimettömissä, että mennään syvemmälle siihen niin kuin Jumalaan ja Jumalan, niin kuin, annetaan elämä Jumalan haltuun. Ja se on mulle itselle, niin kuin olen koko aikuisikäni tutkinut eri kaikkia maailman uskontoja ja harjoittanut monia erilaisia henkisiä traditioita ja harjoituksia. Ja myös bhakti-joogaa, jossa tämä niin kuin Jumalan niin kuin antamuksellinen palvelu ja kaikki tämmöinen niin kuin on hyvin luontaista. Mutta sitten samalla mun henkioppaat on ohjannut mua kuitenkin sitten myös tutkimaan psykologisia menetelmiä ja myös ateismia siinä mielessä, että just miten me tuodaan se jumaluus niin kuin konkreettisen maailman arkiseen todellisuuteen ilman mitään metafyysisiä juttuja, niin että jokainen tavallinen moderni ihminen, joku jolla ei ole mitään uskontoa, voi selkeästi hyötyä siitä samasta voimasta, mitä ehkä joku uskovainen saa jumaluudesta. Ja tältä pohjalta myös Bilaila just korostanut tässä kolmannessa kahletsemattomien askeleessa, että se elämänhallinta tulee tahdon toteuttamisesta, mitä me puhuttiin. Mutta kuitenkin niin mun kokemuksesta voi just puhua siitä, että kun mä aloitin tutkia tätä näin, niin tavallaan mä tein just oikeastaan enemmän sen nimettömien kolmannen askeleen mukaan. Eli mä antauduin niin kuin tavallaan niin kuin erilaisiin henkisiin harjoituksiin, mitä mä oon joskus tehnyt kauan sitten. Ja sitä kautta pääsin pois. Mutta että siinä mun tahto oli myös se tahto just tehdä nämä niin kuin harjoitukset ja päästä kokeilemaan uudestaan erilaisia energioita, mitä mä joskus työstin paljon, missä mä oon pitänyt nyt paljon taukoa sitä ennen.
ja päästä niin kuin takaisin niin kuin tavallaan siihen omaan oivallukseen, mitä mulla oli itse silloin, kun mä olin eniten niin kuin tavallaan Jumalalle antautunut. Ja no siis pointti on siinä, koska kuitenkin, että sekin oli mun tahto, että se ei ole millään lailla ristiriidassa tähän Bilailahin niin kuin kolmanteen käskyyn. Hallitse elämääsi toteuttamalla tahtosi. Mut sitten mulla kävi tällainen niin kuin seikka sitten, että mulla on sitten, kun mä oon niin monta eri uskonnollista traditioa yrittänyt harjoittaa samaan aikaan, niin sitten välillä tulee nämä niin kuin eri traditioiden jumaluudet niin kuin, vähän niin kuin taistelee keskenään mun mielenvallasta, vaikka se oikeasti mun mielen tällaiset epävarmuudet ja tietämättömyys monista asioista, niin saa ne näyttää ristiriitaisilta, vaikka ne kaikki kuitenkin on niin kuin lopulta samaa. Mutta mulla kävi sitten semmonen, että mä niin kuin sairastuin. Ihan joku, en tiedä mikä se oli, mutta et pari päivää olin niin kuin vuoteenomana ja ei pystynyt mitään muuta tekemään kuin nukkuu suunnilleen, niin ja sieltä palaaminen niin kuin oli vähän hankalaa ja siinä ajalla, no toki parantumiseenkin mä joudun sitten esimerkiksi arkkienkeli Raafael auttoi siinä paljon ja kyllä muidenkin jumaluksien kanssa siinä juttelin niissä kuumehoureissa, mutta kuitenkin, mutta et, tavallaan se pudotti mut jotenkin semmoiseen pois mun niistä vakiintuneista rutiineista siinä mielessä, ja myös sen jälkeen kävi kans tällaista, että niin kun tavallaan tiettyjä tahoja niin kun mä joudun tavallaan luopuu monista semmoisista ulkoisista niin kun myös niin kun tavallaan ajatuksista muiden ihmisten tuesta, vaikka no palaan kohtaan, mutta että ja tavallaan tuli semmoista niin kuin semmoinen niin kuin kokemus, että jotenkin tuntuu, että mä huomaan, että mä oon täysin yksin ja että mä en voi niin kuin yksinkään jumaliin pyytää heidän apua, paitsi en myöskään niin kuin, tai voin pyytää niin kuin apua, mutta tarkoitan, että niin kuin mä tajun, että mä oon nyt just tämän kahlitsemattomien kolmannen askeleen niin kuin ytimessä. Ja että mun pitää nyt niin kuin elää itse se periaate pois, että mä en pääse täältä niin kuin tästä suosta niin kuin kenenkään ihmisen avulla, enkä kenenkään Jumalan avulla. Mä voin tietenkin niin kuin mennä matelee sinne ja rukoilla armoa ja tällaista. Mutta jotta niin kun mä itse tajun tämän opetuksen, mitä mä nyt teille olen puhumassa, niin mun täytyy vaan itse selvitä tästä omin avuin. Toimia niin kuin ei olisi ketään ulkopuolista, joka pystyy mua auttamaan. Ja tavallaan, että mikä mun niin kun, tavallaan sitten se, mitä apua mä niin kun, just tarvitsin, niin liittyy oikeastaan vaan siihen, että että mulla on niin kun, tärkeä luova projekti, työ, kirjoitushommia ja niihin liittyvää taide.
taideprojektiin ja niin kun editointityötä tällaista, jotka ei tunnu luistavan. Vaikka mä oon kuinka yrittänyt, niin mä en ole niissä oikein edistynyt, siis hyvin heikosti verrattuna niin kun siihen, kuinka voimakas mulla oli aikaisemmin, että mä olin täydessä fokusoinnissa, niin kun tein oikeastaan vaan niitä juttuja. Mutta nyt mä oon niin kun pudonnut pois, mutta mä haluan mennä siihen takaisin. Ja pointti oli, että oikeastaan, että mä niin voimakkaasti lähin näihin Jumala niin kun juttuihin tätä ennen, niin kun mä ajattelin, niin kun, tai siis niin kun just pyysin apua, että mä saan nämä luovat jutut tehtyä, mutta sitten mä huomaan, että nämä niin kun jumalat antaa mulle niin kun koko ajan niin kun valtavia niin kun henkisiä oivalluksia ja kaikenlaista niin kun hyvää ja hienoa juttua, mistä mä oon äärimmäisen kiitollinen ja myös tietenkin kiinnostunut ja sitä kautta niin kun mä merkkaan mun muistikirjaan, että hieno juttu tapahtui ja tälleen. Ja aivan täydellinen päivä, elämän paras päivä, mutta sitten mä huomaan sieltä, että mutta mä en silti saanut tehty yhtään niitä mun omia juttuja, mikä on se mun tahto. Tosin niin kun nämä muut jutut oli myös sitten ilmeisesti niin kun osa mun tahtoa, että se on laaja, että nekin piti tehdä. Mut just pointti, että mä en voikaan niitä yhdeltäkään Jumalalta niin kun pyytää näitä mun juttuja, heitä auttaa mua tekemään niitä, koska se on just ainoastaan se, että kukaan muu ei voi tehdä sitä. Ainoastaan minä voin nyt tehdä sen tällä hetkellä. Joten ainoa tapa, miten mä voin niin kun selvittää tämän asian ja tehdä sen, on niin kuin hallita elämääni toteuttamalla tahtoni, eli just tehdä sitä asiaa. Itse asiassa parhaillaan nyt tänäänkin, nytkin mä voisin tehdä tätä, mutta tääkin on osa mun tahtoa. Ja se, että mä puhun tätä juttua, te ketkä tämän kuulottekin, niin toivottavasti te saatte tästä jotain. Siinä mielessä, että tää olisi jollain lailla hyödyllistä. Mä voisin joskus tehdä niin kuin näistä live-striimeinäkin, mutta parempi, että mä nyt vaan höpötän tälleen, koska kuitenkin niin okei, mennään nyt sitten tämmöiseen, joku nyt päättää sen, että hän alistuu täysin Jumalalle ja ei teekään sitten mitään muuta kuin just sitten mitä sitten hänen niin kuin uskonnolliset niin kuin velvollisuutensa ovat. Se voi olla ihan niin kuin hyvä, jos se on hänen oma tahtonsa, ja se varmasti auttaa hallitsemaan niin kauan kun niitä tekee, niin sitä elämää. Mutta just tämä on just sitten vaarana, niin kun moni on tämmöisiä niin henkisiä koulukuntia, missä on niin paljon kaikkea harjoituksia, mitä tällaista voi tehdä, mutta munkin niin kun kokemus monista tällaisista on, että tavallaan pääsee niin kun tosi pitkälle, mutta sitten kuitenkin siinä on aina niin kun se lankeamisen vaara, just sitä kautta, koska tavallaan ne on jonkun muun tuhansia vuosia vanhoja harjoituksia tai jotain, että se on aina jollain lailla vierasta. Mutta sitten on tietenkin niinku henkisiä koulukuntia ja meditaatioharjoituksia ja muita, jotka
auttaa niin kuin työskentelemään just omien energioidensa kanssa, mikä on myös kaikissa näissä traditioissa, mutta enemmän siis siinä mielessä, että hengitykseen, keskittyminen, hengityksen, sisään- ja uloshengityksen väliset tauot ja tällainen. Hyvin meditaatiokohteita tämmöisiä, mitä voi työstää, mutta et niissä on aina siis joku semmoinen niin kuin tietty niksi ja tavallaan nekään ei aina riitä koko päivän niin kuin ohjelmaksi, että tulee aika tylsä päivä, jos vaan keskittyy hengittämiseen. Ja sitten katsoo sen niin kuin pointti, että miksi näin tekee. Kuten myös mikä tahansa muu mantra, joka on yksi semmoinen helppo, mitä tavallaan voi melkein tehdä koko päivän. Mutta että mieli on niin vaikea keskittyä yhteen asiaan niin kuin koko ajan, että vaikka toistaan, niin sitten se menee semmoisen automaattiseksi ja ei pysy. Ja sitten just sen keskittymättömyyden kautta, niin mieli menee moniin paikkoihin ja kaikki vanhat ohjelmoinnit aktivoituu siellä, jos ei ole siinä mielessä tarkkana. Tai jos ei ole sitä nektaria, niin kuin, että saa niistä harjoituksista, että ne tuntuu koko ajan semmoiselta tuoreelta, että sulla on jatkuva se Jumalan yhteys. Ja nimenomaan näissä ei kielletä minkään jumaluksen olemassaolo, mutta että, niin kuin monet syvällisemmät henkiset harjoitukset ja maagiset koulukunnat just nimenomaan pohjautuu siihen, että sä koet ne jumaluudet henkilökohtaisesti, näet heidät face to face, sielun silmin tai silmät auki, sille ei ole siinä vaiheessa enää mitään väliä. Ja no tietenkin nämä voi olla niin kuin hyvä mainita, että ei tavallaan pyritä kuitenkaan niin kuin näkemään, tai se, että sä näet Jumalaa tai et näe, niin ei merkkaa siinä mielessä mitään, mutta et kuitenkin et kokee, saa jonkun kokemuksen, että joku voi vaan tuntea jonkun läsnäolon tai että se voimistaa sitä oloa. Ja mulle esimerkiksi nämä niin kuin mun kohtamiset paljon viime aikoina on, että tulee niin kuin saatanasti voimaa, tai niin kuin, että nämä on niin kuin todella powerful. Niin kuin, Jumala, mä en tarkoita nyt jotain semmoista fyysistä voimaa, mutta että sä niin kuin tunnet sen, niin kuin, että kaikki on niin kuin täysin niin kuin semmoista jumalallista niin kuin pyhää energiaa. Ja sitä kautta se on niin kuin sun käytössä, koska se on sun mielessä oikeastaan. Sun mielessä se on yhteys siihen energiaan. Sä voit hyödyntää sitä mihin tahansa. Mutta tämä edellyttää aina niin kuin myös sitten just tätä varjotyöskentelyä. Että saa kohdattua niin kuin ne omat varjot, jotka saattaa niin kuin sitten ne just tulee oikeastaan just sitten estämään niin kuin sitä, että sä et pysty niin kuin toteuttamaan sitä sun tahtoasi. Mutta siitä sä just tunnistat, okei, että oikeastaan, että nämä on kaikki harhapolkuja. Mutta että ne varjot on toiminut niin kauan, kunnes sä tiedostat ne. Ja kun sä alat niitä tiedostaa, niin se tulee osa sun voimaa. Ja silloin sä just koet sen, että kaikki on valtavaa. Ja just parasta, että ne poistaa myös kaikki pelot ja tällaiset. Ja kuitenkin kaikki, mikä on mahdollista sun oman psyykkien pohjalta, mutta pääpointti koko tässä jutussa kuitenkin on niin kuin rohkaista ihmisiä löytämään itse ne väylät, löytämään itse sen tahdon ja toteuttamaan ne oman tahdonsa ohjelmat, jotka aiheuttaa just sen, että sä hallitset elämässä, koet sun elämässä olevan hallinnassa silloin, kun sä pystyt toimimaan näin kautta ja
tehdä näitä juttuja. Se on aivan mahtavaa, että miten niinku tavallaan melkein vaikka mitä tapahtuisi. Nämä voimat just, jotka vie sua niin kuin kohti sitä, niin se on tärkeä kokea ne, niin kuin, jotka estää sen niin kuin tahdon toteutumisen. Ne. Ja ne on itse asiassa just ne vallitsevat voimat ollut aina. Mutta se on se matka, se on se polku kohti sinne tahdon toteuttamista. Eli jos sä oot menossa kaupunkiin, vaikka esimerkiksi maaseudulta, niin se matka on ainoa este, joka on sen lähtöpaikan ja päämäärän välillä. Ja se pitää ylittää. Ja sä et voi ylittää sitä ennen kuin sä tiedät sen, että sulla on niin kuin tavallaan kartta. Ja nyt tavallaan kun sä ite luot sun oman tahdon, niin se kartta ei ole aina kovin selkeä. Mutta et sä voit silti löytää sen maastolla menemällä. Sä näet maastossa on niin kuin joku maastomerkki. Jotkut asiat vaan, mitkä kertoo sulle, että missä sä oot ja minne sä oot menossa. Et näistä kun vaan muistuttaa koko ajan itselleen, missä mä oon, mistä mä tuun ja minne mä meen. Kun ottaa ne huomioon. Ja sit vähän kulkee sinne eteenpäin, niin se on aina plus. Joo. Ai vitsi, että mulla on ollut niin uskomaton tää mun niinku journey. Näin niinku kaikki, et oi oi oi. Ja tavallaan joku voisi ajatella, että nyt esimerkiksi tämä mun niinku hymy tulee siitä, että on niinku jotenkin jotain niinku erityisen hyvin menee, mutta nääkin nyt tulee, niinku, että on niin pahasti tavallaan aina jollain lailla mokaa, mutta sitten just tajuu, että se on just se niinku hetki, jolloin mä oon käyttänyt kompassia. Mä oon hetken kattonut, että minne suuntaan se kompassi on. Ja silloin kun se kompassi etsii sen niin kuin pohjoiseen viittavan kohdan tai whatever niin kuin henkisessä kompassissa on, niin sen pienen hetken ajan se joutuu kalibroimaan myös sen ympäristön, jossa se ei ole. Ja mun nää niin kuin on aina, että okei, se, kun sä näet, että missä se ei ole ekaksi, niin se on aina niin kuin siinä on, siellä on ne kaikki pahimmat traumat ja kaikki siinä samassa, mutta sit sä äkkiä näet sen päämäärän, niin oho, joo, niin samalla tavallaan ne katoo ne kaikki traumat ja tavallaan, että ja siitä tulee se tää hymy, että sä heti tajut niin kuin, että joo, että vittu. Ai että. Ja nyt tää myös tää hymy on mulle taas sitkin kanssa todiste, että mä oon pitkään ollut tekemässä tätä videoa, mutta et ei oikein sanoi pysty kuvaamaan, niin kuin ei oo päässyt tarpeeksi niin kuin hiljentyä just näihin ajatuksiin. Mutta mä oon sitä koko ajan työstänyt sieluni sopukoissa, niin nyt ne tulee tässä näin. Mutta samalla mä nyt toteutan tässä, tai on nyt 34-35 minuuttia kohta toteuttanut tätä yhtä tärkeää askelta tämän vuoden suunnitelmissa, eli tämän videon tekemistä.
mistä mulla tulee erittäin hyvä olo, että mä oon nyt sen tehnyt tänään niin kuin kevätpäivän tasauksena. Ja nämä kevätpäivän tasauksen energiat on aivan upeat kans ja tälleen nyt on... Oho. Kaikenlaista joutunut tässä niin kuin kestää ja kokea ja tälleen, ettei ole kohtalo niin kuin kovin helppo, mutta siinä mielessä voi ajatella, että kaikki nämä vaikeudet, mitä mä en ole suunnitellut tapahtuvaksi ollenkaan, ja myös muiden ihmisten niin kuin kohtalot kans niin kuin nivoutuu omaan elämään ja myös mitä muille tapahtuu ja tällaiset, niin kaikki ne on niin kuin suunnittelemattomia asioita siinä mielessä, että varsinkin kaikki niin kuin pahat asiat tai niin kuin kärsimys ja muiden sairaudet ja tällaiset, niin mutta että ne niin kuin kans just siinä mielessä niin kuin sanottu, että ne on just, ne ei kuulu tavallaan ainakaan omaa sielun suunnitelmaa, mutta niin kuin, että ne muodostuu kuitenkin siksi poluksi, joka vie sinne niin kuin päämäärään. Tavallaan, että mä kohtaan ne. Ja parhaan mukaan yritän auttaa muita siinä. Ja tälleen. Mutta sitten samalla myös, että jossain tapauksessa joutuu, että kans niin kuin tehdä semmoinen niin kuin selkeä, että kuinka paljon sä pystyt auttamaan muita ilman, että sä menetät sitä sun omaa päämäärää. Että just tarkoitus olisi, että se muiden auttaminen on samaa polkua, jolla sä kuljet sun omaa päämäärää. Ja nämä voi olla joskus vähän vaikea sovittaa keskenään. Mutta että mä niin kuin suuri kunnioitus kaikille ihmisille, jotka uskaltaa lähteä yrittää elämässään. Se ei ole väliä, jos ne mokaa ja tälleen, et, ja myöntää vaikka olevansa väärässä tai sanoo, että halu tulee nöyryyden tasolle siinä mielessä, että halu todellakin, niin kuin, että kaikki menee paremmin. Et, ja se elämänhallinta, että se ei ole vaan just, että sä alistut jollekin tuntemattomalle päämäärä, vaan niin kun sä tiedät, mitä sä haluut, ja tavallaan alistut sille prosessille, että mä oon valmis käymään kaikki vastavoimat, mitkä niin kun on tässä esteenä, mutta et... Ja anyway... Että se auttaa mua tässä päämäärässä ja mä autan kaikkia muita myös saavuttaa samat asiat tai missä ne ikinä tarviikaan apua. Niin sen mä kokisin, että olisi semmoista niin kuin Jumalalle antautumista, että sä ekaksi tiedostat, mikä se Jumala on, miten sä määrität sen itsellesi. Ja myös sitä kautta tulee se, että hyväksyy ne muiden uskonnot ja muiden kokemuksen Jumalasta ihan yhtä lailla. Sä näet kaikki elävät olemat Jumalana. Ja sitä jokaisen neuvo voi olla hyödyllinen. Esimerkiksi ylimielisyys ei kannata. Ellei joissakin tapauksissa sekin voi olla hyvä, että tavallaan kun monesti joku sanoo, että toi on hirveä egoisti tai itsekäs, niin siellä on aina se oma lehmä kuitenkin ojassa, että mä nyt osoitan sun egoa, jotta te ette näkisi mun egoa ja tälleen. Mutta just se jumalatietoisuus on just sitä, että näkee, että kaikilla on ego. Mut what the, so what?
pääasia kuitenkin, että saa jollain lailla sen elämänsä hallintaan. Ja tähän ehkä voisi nopeasti vielä mainita tästä rottakokeesta, jossa niin kun rotille annettiin kaikenlaista päihdettä ja huumetta ja muutakin, niin popsittavaksi pienessä häkissä kun ne oli, mutta nehän ei paljon sit muuta tehnytkään kuin douppas siinä, niin kävi sitten niin, että kun ne siirrettiin sitten isoon häkkiin, missä niillä oli paljon luonnollista tilaa ja niin kuin tavallaan ihan normaali luonnollinen elämä ja paljon seuraa, niin sama määrä sitä, mitä siinä nyt olikaan jotain huumetta, niin ne ei tykännyt enää ollenkaan niitä ottaa, koska niiden normaali elämä oli tätä. Ja nyt just se vaara, että me tehdään Jumalasta myös tämmöinen huume. Just sitä kautta, että se ei ole välttämättä kovin luonnollinen niin kuin prosessi, mitä maailman uskontomarkkinat tarjoaa pelastustiekseen. Se ei tunnu luonnolliselta, pitää uskoa johonkin tuon puoleiseen. Mutta et just jotain päihteitä monet korvaa sen sitten Jumalalla. Mutta koska kysymys on kuitenkin samasta asiasta, jostain transcendentaalista, tai niin kuin, että se ei ole se luonnollinen häkki kuitenkaan. Mutta sitten sä pääset sinne luonnolliseen, se ei olekaan enää häkki, vaan siis oikeaan luontoon, niin kun just sitä, että sä löydät sun luontos. Suomalaiset tietävät, että sä noin nouse luontoni lovesta, haunalta haltiani. Että se meidän korkeampi tahto on just se luonto. Niin siellä ei sit ihmiset tarvii mitään niin kun riippuvuutta ajattavia asioita. Tai kaikki riippuvuutta aiheuttavat asiat on niin kuin normaaleita siellä. Ruokaan on siinä mielessä, se on joka päivä pakko olla, mutta sitten kaikki tämmöinen riippuvuus on semmoista, mitä tekee vaan päästäkseen jostain niin kuin luonnottomasta tunteesta tai tämmöisestä sisäisestä blogista niin kuin luonnottomasti syö yli äyräiden. No niin, mutta ja luonnollinen usko voisi sitä kautta olla myös just palata johonkin hyvin niin kuin alkuperäiskansojen jonkun heimon uskontoon. Et niiden riippuu tietenkin tapauksesta, mutta väittäisin, että aika paljon semmoisella jollain niin sanotulla primitiivisellä tasolla, niin ei ole paljon tämmöisiä transcendentaalisia asioita. Voidaan puhua kuolleiden hengestä ehkä, koska kuolleet tietenkin ymmärretään, että ihminen, että se, kun se on kuollut, niin sen jälkeen se ei ole enää sama, että muisto vielä jää, mutta tarkoitan, että muuten niiden niin kuin kaikki asiat jollain lailla liittyy siihen ympäristöön, kaikki jumaluudet on sademetsän henkiä, jotka on ilmentyneet eläiminä, kasveina ja kaikille, animismi, että kaikki on sitä henkeä. Et kun ne sanoo puun henki, niin se tarkoittaa sitä puuta itsessään, sen yhtä ilmentymää ja niin poispäin. Ja niiden heimon ja kaikki tällaiset asiat, niin ne on konkreettisista asioista, joissa pyydät niitä näyttää sun heidän jumalansa, niin he näyttää sulle sen, mikä se on. Että jos se on vähän tämmöinen abstraktimpi asia, niin siltikin he jollain lailla voi näyttää sen, miten se nivoutuu sinne niiden todellisuuteen. Ja mikä tahansa sun jumalakokemus on, niin etsi siihen joku ankkuri. Joku ankkuri, mikä tekee siitä konkreettisen. Se voi olla joku symboli. Whatever, tai
sitten ihan patsas tai kaikenlaista riittää. Mutta sen konkretian kautta siitä tulee käytännöllistä, ja kun se on käytännöllistä, niin silloin se johtaa juuri elämänhallintaan ja käytännössä sun tahtosi toteutumiseen. Oikein hyvää päivän jatkoa. Palaamme taas neljännen askeleen parissa myöhemmin. Kiitos.